No se moni on kysynyt usein se, että mikä on menestys meidän ravintoloiden takana, niin voisin henkilökohtaisesti sanoa se, että se on tietysti kova työ. Et kovaa työtä, koko ajan duunis, 24/7, bla bla bla, yrittäjän arkeen. No sitähän se on monelle. Mutta sitten myöskin sellainen tietty organisointikyky ja yrittäjähenkisyys. Mä oon oppinut organisoimaan asioita todella hyvin ja sehän täytyy myöskin myöntää, että työntekijöitä on siunantunut ympärille. Se on upea tiimi ja urheilutaustasta on siihen aina tietenkin hyötyä, että sä huomaat, että joukkuepeli, että sä tarvit näitä ja näitä pelaajia sun ympärille. Ihan sama yritysmaailmassa. Eli mulla on Sydneyssä, Australiassa 25 työntekijää, Tukholmassa on lähelle 80, Suomessa on 220. Ei näitä asioita yksin pyöritä. Vaikka monet ideat ja ajatukset ja kaikki tulee sulta, niin ne pitää pystyä jakamaan muille ja soveltua sen yrityksen toimintaan. Eli ei näitä asioita niin kuin ikinä yksin tehdä. Kyllä työntekijät on yksi tärkein asia, mitä mullakin löytyy ja pystyy toteuttamaan päivittäin niitä mun ideoita. Mä ajattelen aina mun työntekijät, että se on osa perhettä ja pystyy jakamaan vision kanssani. Se ei ole pelkästään se, että se tulee töihin ja tekee jotain, vaan sen täytyy olla osa sitä suunnitelmaa ja sitä ravintolaa ja sen pitää pystyä palvelemaan asiakkaita.